Kristiinankaupungin kulttuuritalo Dux on paikka, jossa historia ja nykypäivä kohtaavat. Vaikuttava rakennus kutsuu kävijät unohtumattomien elämysten pariin, konsertteihin, näyttelyihin, kokouksiin ja elokuvanäytöksiin. Duxilla on pitkä ja kiehtova historia. Rakennus valmistui vuonna 1913 suomalaisen kansallisseuran toimesta. Rakennusmestari J.E. Stolt Tampereelta laati piirustukset ja vihkiäisiä vietettiin tapaninpäivänä samana vuonna. Ensimmäisenä vuosinaan kansallisseuran talo oli vilkas kulttuurin ja yhdessäolon keskus. Siellä järjestettiin iltamia, lauluiltoja, teatteriesityksiä ja jopa painiotteluita. Juhlasaliin mahtui kerralla noin 400 henkilöä ja talossa toimi myös oma lukusali. Vuoden 1918 sisällissodan jälkeen seuran toiminta hiipui ja rakennus myytiin. Se nosti ensin tehtailija F.L. Vihuri, joka siirsi kuparipannutehtaansa tänne. Kun Vihurin liiketoimet ajautuivat konkurssiin vuonna 1925, talon hankki omistuksensa kauppias Carl Fallenius. Vuonna 1937 alkoi uusi aikakausi, kun tehtailija Ahti Niskala osti rakennuksen. Hänen isänsä Frans Niskala perusti talon näyttämön takatilaan Niskalan laukkutehtaan, joka jatkoi toimintaansa 1960-luvulle saakka. Vuonna 1938 rakennukseen saatiin jälleen merkittävä uusi toiminto. Johtaja Tauno Miettunen vuokrasi juhlasalin ja perusti siihen elokuvateatteri Bioduxiin. Siitä tuli nopeasti rakastettu osa Kristiinankaupungin kulttuurielämää. Myöhemmin rakennus siirtyi kokonaan Tauno ja Helge Miettusen perustaman säätiön omistukseen. 2000-luvun alussa talo remontoitiin kulttuurikäyttöön ja vuodesta 2025 lähtien se on kuulunut kaupungin omaan toimintaan. Tänä päivänä kulttuuritalo Dux on edelleen elävä ja arvostettu kohtaamispaikka. Rakennus, jossa menneisyys on vahvasti läsnä ja jossa syntyy uusia elämyksiä joka päivä. Rakennuksessa on nykyään salikonferensseja, kulttuuritapahtumia ja elokuvanäytöksiä varten. Yläkerrassa sijaitsee kokoustila. Pääsisäänkäynnin yhteydessä on lämpiö, jossa on mahdollisuus tarjoilutoimintaan. Lämpimästi tervetuloa vierailemaan, vuokraamaan tai kokemaan kulttuuritalo Dux.